Ja että toki jos tää nyt on raakaa, mutta Miten olisi tähän semmonen meeme, että I'll bet you never thought this day would come. Remo täällä. Ja vuoden alussa, 5. tammikuuta 2016, kun tästä katsoo, niin tuli 2000 tilaajaa täyteen ja mä julkaisin siitä semmosen giveaway kautta Guana Info videon. Ja mä kirjoitin sinne, että varsinainen spesiaali myöhemmin. Ja nyt se on sitten tässä näin. Mä sanon, että helmikuun aikana, eli ajallaan tuli. Ja sinne tuli niitä kysymyksiä ihan älyttömästi, 164 kappaletta yhteensä. Ja kuten tästä videon pituudesta katsoitte, niin siis oikeesti tää on aika pitkä kuonaa videoks, mutta silti tavoilleni uskollisena. Kuitenkaan siinä ei ihan niitä 164 kommenttia ole kokonaisuudessaan, vaan mä karsin sen about 90, koska siellä oli paljon semmosia päällekkäisiä kysymyksiä, ja mä yhdistelin niitä, kuten te tuutte näkyy näistä dioista sitten. Mut kyllähän tää yleisestikin sisältää aika kovan haasteen, koska miettikää, miten mä tämmösen alun jälkeen pystyn pitää teidät mukana, niinku aika pitkälle tähän videoon. Ja ainakin osa saattaa olla mukana loppuun asti, koska tulee olemaan se giveaway, sitten otetaan ihan pelimateriaalia tähän, eikä ihan tätä pelkkää kamerashouta. Mutta mä ovelasti tunnen sen vasta sit sinne loppuun. Siellä giveawaysta tulee olemaan 289 kokonaisuus pelaajaa, hutin, korttia kylläkin. Ja siihen ei voi osallistua enää mitenkään, koska mä tuun suoraan vaan arpoon ne niiden kesken, jotka laittoi niitä kysymyksiä. Oisko nyt kannattanut? Ja vaikka tää nyt on tämmönen laaja Guanaa-setti, niin mä kuitenkin pysyn tälle kanavalle uskollisena ihan vaan teidän kysymystenkin puolesta, koska lätkäaiheisiin kysymyksiin oli kuitenkin yli puolet. Ja NRistä vielä neljäsosa. Eli ei siellä paljon jää. Joten vaikka tää Guanaa-erikoisvideo on tehty lähes kokonaan tämmöisessä vlogimaisessa muodossa, niin se mitä mä suustani ulos päästä, niin noudattaa kuitenkin aika lailla samanlaista kaavaa kuin esim. Back openingeissa. Te tiedätte, semmoista tarinamaista juttua, mutta nyt ei ole niitä paketteja siinä. Joten katsoa päin tuli niitä kysymyksiä. Ja niissä oli kyllä aika sarkaa. Ja ihan vaan sen takia, että mä tuttuun omaan tyyliin halusin pitää tämän tosi organisoituna tämän paketin tässä, niin mä lajittelin ne kaikki eri osioihin. Ja ne osiot voi lukea deskistä. Tässä muuten menee hetki, kun mä vastaan näihin, niin kannattaisko aloittaa jo? Varoitus. Tämä video sisältää tuotesijoittelua, josta en saa mitään korvauksia. Joten ensimmäinen kysymys, ja tää oli yksi yleisimmistä. Elikkä tää koski just tätä, että voitko näyttää sun naama tässä Q&A-videolla, ja kui et webcamia käytä, ois kiva sun naamarätkyölit nähdä, ja ootko ajatellut tehdä facecamin kanssa videoita. Elikkä siis pitää tähän ihan heti alkuun sanoa, että mä en oo ikinä aikaisemmin tehnyt mitään tämmöstä, ees yrittänyt, siis en oo niinku ees kokeillut. Joten antakaa sitten omat mielipiteenne leikkauksesta ja tämmöisestä, kun ei tässä mitään editointeja kuitenkaan oo, koska en mä nyt osaa editoida silleen huippumeiningeillä. Mut se, että on tiivis leikkaus, niin se riittää mulle. Elikkä siis miksi vasta nyt? Miksi vasta tässä, kun on 1,5 vuotta tube-videoita tehnyt, niin vasta ensimmäistä kertaa tapahtuu jotain tällaista? Sille on kaksi syytä. No siis pääsyytä. Ensinnäkin mä oon tosi ennakkoluulonen kaikista tämmöisistä uusista jutuista, ja multa niinku kestää alkaa tekee semmosia uusia juttuja. Miten tekeminen vaatii sitä, että pitäisi mennä niinku oman mukavuusalueen ulkopuolelle. Eli tästä olisi hyvä esimerkki se, että mä olin jo aika pitkään halunnut alkaa tekee noita tube-videoita, mutta sitten se jäi. Ja vähän samaan tapaan tää facecamin ja näitten webcam-juttujen kanssa, vaikka tää on kyllä ihan siis kunnon laatu GoPro-kamera, niin olin kyllä ihan alusta asti ajatellut tätä kyllä, mutta se juontaa juurensa siihen toiseen syyhyn, mikä on budjetti. Elikkä mulla on tiedossa, tässä koneessa on sisäänrakennettu kamera, mistä voin antaa esimerkin. Joo, on aika brutaali. Pitäisikö niinku tippusuorana olla tässä näin vaan? Koska pienikin liike saatan ihan pikseli mössöksetä koko ruutu. Ja kaikki muutkin kamerat tässä talossa on suunnilleen samantasoisia. Ja ihan vaan se, että aloitti tekee noita videoitakin, niin siihen vaadittiin se Elgato ja sitten PS4 tullut tässä matkan varrella. Kyllä se euroja syö, ja mä oon aina miettinyt tätä niinku tän kanavan kannalta, että ei se oo niinku mulle tärkeetä, että tekis jotain videoita tällä tavalla. Koska se, mitä mä alun perin tulin näillä videoilla tekemään, niin mä pystyn toteuttaa sen ihan hyvin, ihan vaan ilman käyttämättä yhtään mun kasvoja näissä. Mitä siellä pelissä tapahtuu, niin se yhä riittää, että tää on vaan tämmönen spesiaal. Mutta täytyy kyllä mieltää, että jos tekee jotain back openingeja, niin kyllä sinne kannattaa pistää facecamia. Ja se, että sijoittaisi rahaa tän kanavan takia webcamiin, niin se ei tuntunut välttämättömältä. Enkä mä oon vieläkään sijoittanut. Tämä huikee HD GoPro-kamera on lainassa kaverilta. Problem solved. Joten sitten seuraavaan osioon, minkä mä nimesin yleistä. Aloitetaan tämmöisestä. Mikäs jätkän oikea nimi on? Ja Roope oli siellä jo ihan oikeassa. Voin kyllä ymmärtää, että joillekin saattaa olla vaikeeta uskoa, että ristimänimi saattaa olla Remo. Jos katsotte nimihaku, niin Suomessa löytyy about 100
en mä muista, oliks niitä. No yli 100 oli kuitenkin. Että ainakin jonkun verran. Mut kyseessä on sveitsiläinen nimi. Se ei oo yleinen oikein missään muualla mun tietääkseni. Mut älkääs nyt kuvitelko yhtään, että mun sukujuuret on jossain Sveitsissä, koska ne ei ole. Tosin ehkä vähän harmittanut, kun ei oo omaa nimipäivää täällä Suomessa. Sit tuli 2 kertaa, että monta vuotta sä ootko minkä ikäinen. 98 syntynyt. Ja 17. Sitten peräti 4 kertaa, että kuinka pitkä olet. Mä oon 180 senttiä pitkä. En oo kasvanut enää 3 vuoteen. Neuvolassa annettiin pituusennuste 195. 2 kertaa missä asut ja sitten missä päin Suomea asut. Mä nyt vastaan tohon missä päin Suomea asut. Pääkaupunkiseudulla. Ja sitten mä tästä yhteenvetona laadin tämmösen hienon Elite Prospects-maisen taulukon, että mitä se olisi profiili Elite Prospects, näyttäisikö se about tommoselta. Kunnon yhteenveto. Ja kuten todellakin varmaan huomasitte, niin nämä kaikki oli semmosia tosi yleisiä kysymyksiä. Yksi tosi yleinen, mitä ei kyllä tullut, mutta varmaan just siksi, että se oli niin itsestään selvä, mutta mä oon vasenkätinen. Videolla se näkyy kyllä oikealla. Hehe. Sitten seuraava osio. Kysymyksiä liittyen yleisesti YouTubeen. Aloitetaan tästä. Missä oot töissä? Mä olen opiskelija, niin teknisesti ottaen se on siis se työ, mutta siis jos palkkatyötä haetaan, niin ei semmoista oo. Ja YouTube ei oo palkkatyö. Vaan harrastus. Montako vuotta oot tehnyt näitä tube-videoita ja milloin aloitit tubaamisen tai minkä ikäisenä? No mä perustin kanavan 18. elokuuta 2014, eli se oli viikko, kun oli alkanut koulu. Mä olin silloin 16, eli se meinaa aika lailla täsmälleen 1,5 vuotta. Mistä sun kanava alku alkoi? Saitko joltain tubaajalta innostuksen? En nyt voi suoranaisesti sanoa, että sain joltain tubaajalta innostuksen. Niitä tuli tietysti kyllä pakko myöntää, mutta en mä mitenkään pysty nimeämään yhtä. Ja jos mä alkaisin niitä nimeämään, niin niitä tulisi ihan liikaa. Mutta oikeastaan mistä tää kanava alku alkoi, niin se voisi oikeastaan vähän kääntää ton kysymyksen silleen, että ei ollut paljon tubaajia liittyen NRIin Suomessa. Onhan niitä, jos jenkkejä katsoo, niin siellä niitä on ihan liuta, mutta silloin kun mä aloitin tekemään videoita, niin jatkuvalla syötöllä NR-videoita Suomessa teki 2. Mut se ei ollut tän kanavan alku, että lähtee tekemään vaan NR-videoita ihan vaan NR-videoiden tekemisen tähden. Vaan näyttää, mitä mä osaan ja mitä mä tiedän ja jakaa sitä muille. Ja voitte ihmetellä, miksi mun pää menee ylös ja alas, kun tää tuoli. Ja yksi syy siihen päälle oli vielä se, että todellakin otin itseäni niskasta kiinni ja oikeesti menin ja otin selvää, miten tehdä näitä videoita. Koska niinku kuitenkin oli halunnut alkaa tekemään niitä jo pitkän aikaa, mutta sitten ei ollut tarpeeksi motii kuitenkaan ottaa selvää siitä, että miten oikeesti saa sen, mitä siinä ruudussa tapahtuu. Mut niin se alkoi, että kävi tuolla Jätkäsaaren verkkokaupassa hakemassa Elkaton, headsetin. Ja muutama päivä myöhemmin olikin sitten jo ensimmäinen video ulkona. Onko hauskaa, että subasin? On. Paras suomalainen tubettaja. Tai itse asiassa aika vaikea, koska mä en oo ikinä kattonut kunnolla ketään suomalaisia tubettajia. Tietysti on niitä, joilla on niitä satoja tuhansia tilaajia ja näin ole, mutta en mä silti oo kattonut niiltäkään kuin ehkä 2-3 videota maksimissaan. Eniten suomalaisista tubettajista, niin mä oon kattonut just näitä NRI-tekeviä, surprise! Harrastatko jotain YouTuben ohella? Harrastatko jotain muuta kuin videoiden tekemistä? No, kaikenlaistahan voi harrastaa ihan nyt vaan, jos otetaan vaikka ihan vaan lätkän seuraaminen. Oisko siinä yksi harrastus? Mutta ei ne mitään harrastusharrastusta kyky, mä tiedän mitä tää meinaa tässä. Eikä niinku just näitä harrastusharrastuksia niin oo paljon ollut myöskään sitten aikoinaankaan. Partiossa olin 5,5 vuotta ja nyt tulee kummallisuus, mutta myöskin jalkapalloa ihan pienenä. Mitä? Et oo tosissas, et oo yhtään lätkää, mutta futista siis. Niinpä. Miten ei tehdä näin paljon videoita, kun etkö sä ole lukiossa? Eli tossa on teknisesti ottaen 2 kysymystä. Tässä jää kivivyöry alle äsken. Joo, olen lukiossa. Ja tähän, miten ehtii tehdä paljon videoita, no en mä tiedä paljon, on niitä tullut tossa tehtyä, mutta jos te huomaatte tarkkaan, niin ne suurimmat videoiden tekovaiheet, missä on tullut paljon videoita, niin ne on tullut just tämmöisille yllättäville lomakausille, niin kuin esimerkiksi joulu- tai talvilomille. Okei, oli aika tekosyy, mutta paljon. Suurempi syy on se, että mä editoin videoita koulussa. Eli en oo kauhean hyvä opiskelija, paitsi koeviikolla. Mut muuten niin mä teen vaan sen, mitä pitää. Ja vähintäänkin yhtä suuri syy on se, että mun päivät menee silleen, että koti, koulu. Mistä saat motivaatiota YouTube-videoiden tekemiseen? Kuten mä sanoin aikaisemmin, niin mä teen näitä videoita, tai alun perin lähdin tekemään näitä videoita siksi, että saisin näyttää muille, että mitä mä tiedän ja osaan, ja sitten sitä kautta jakaa sitä osaamista ja tietoa. Ja silloin esimerkiksi semmoset kommentit, missä just kerrotaan, että kiitos sinun avullasi, opin lisää tästä pelistä, ja sitten meni
pelit paremmin ja nytpäs tiedän tämänkin. Ja sitten niin se, että tää on itse asiassa aika kivaa hommaa. Siis ihan oikeesti, en mä näitä tekisi, jos mulla ei olisi motia ihan tehdä näin. Se toinen aspekti liittyy editointia siihen, että mä tiedän, että se leikkaus riittää. Koska mun editointiskills, niin ne on sama juttu kuin tällä tyylillä tehtyjen videoiden ja sitten myös sitten se koko videoiden tekemisen aloittaminen alun perinkin, niin tietysti se voisi opetella, mutta mä tiedän, että se, että leikkaa ne videot, niin se vaan riittää ennen kuin se, että niinku oikeesti lähtee sanan varsinaisessa merkityksessä editoimaan niitä. Voitko tehdä setup-videon? Itse asiassa mietin tekeväni sen just niinku tähän näin, mutta ehkä se loppujen lopuksi olisi video ihan toiselle päivälle, että mun on nyt tässä vähän vaiheessa kaikkia. No ei, mutta oikeesti se ihan vaan riittäisi, että vaan katselisi tän ympäri, koska täällä ei mitään kamaa paljon oikeesti oo. Näyttöpääte, LG 19-tuumainen telkkari, PS4, läppäri, Elgato tuolla takana ja kasajohtoja. Minä se. Mut joo, katsotaan tulevaisuudessa, jos semmosen vääntäisi ihan omana kokonaisuutena. Sitten tämmönen osio kuin muut yleiset. Elikkä täällä oli vähän tämmösiä ehkä vähän hauskan tyyppisiä jotkut, mutta sit täällä oli tämmösiä ihan mielenkiintoisiakin. Ja tää on viimeinen osio ennen niitä lätkäkysymyksiä, elikkä tästä näin. Onko sulla tyttöystävää? Ei. Ja sillä kyllä suuri syy on se, että jos ei asian eteen mitään tee, niin silloin ei mitään myöskään tapahdu. Tää löytyy vähän taustaa jo aikaisemmistakin kysymyksistä. Onko sulla sisaruksia? Ei ole. Ainoa lapsena olemiseen, niin siinä on sekä hyviä että huonoja puolia. Esimerkiksi kotitalouden puolesta on hyvä, että vanhemmat on pystynyt keskittyä täysillä sitten siihen yhteen lapseen. Ja sitten huonoja on esimerkiksi se, että kun elää siinä kotitaloudessa, niin ei saa sitten siinä samaistumispintaa siihen omaan ikäiseensä siihen. Mikä mopo sulla on? Peugeot XPS SM vuosimalli 2009. Ja nimenomaan mopo, koska on vaan mopokortti. Se oikeesti kyllä mun mielestä on ihan täys tuhlausta ottaa niinku sekä mopo että kevarikortti. Just niistä taloudellisista syistä kannattaa valita vaan se toinen. Mitä mieltä mopoautoista? Jos sinulla olisi tarpeeksi ylimääräistä, niin ostaisitko lapsellisi sellaisen? Näin mopoilijan näkökulmasta. Kesäisin ne on naurettavia leikkikaluja. Kun semmonen viritetty menee täysillä kaarteeseen, niin sehän kellahtaa siitä nurin. No, niin, no talvella sitten niin. Sitten ne on mun mielestä kyllä erittäin järkeviä pelejä. Niillä pääsee talvellakin aika helposti, kun vaihtaa siitä renkaat, niin pääsee menemään ja suojassa sateelta, suojassa kylmyydeltä. Joten just sen takia, niin totta kai ostaisin. Ja just tossa on tuo tarpeeksi ylimääräistä, koska kyllä sit pitää ollakin. Ootko maistanut normi- tai sähkötupakkaa? Oliko hyvää, jos sä oot maistanut normi? En. Sähkö? Joo. Ja että oliko hyvää, en mä nyt osaa sanoa. Siis eihän siellä oo kuin vesihöyryä, siis eihän siinä oo mitään muuta ihmeellistä. Eikä se vesihöyrykään nyt oo mitenkään ihmeellistä. Ja se mun mielestä maistanut miltään. Mikä? Lempieläin, onko sulla eläimiä? No joo, täällä on kaksi kissaa pyörimässä tässä huushollissa. Ne vaan vähän niinku on täällä. Ja toi lempieläin, niin en mä tohonkaan nyt oikeestaan sit osaa sanoa, että no vastata sitten kissat, koska sitten niitä on täällä, mutta en mä. Ja sitten tässä on kyllä niin yleisiä myöskin. Lempiviikonpäivä. No, sanotaan perjantai tai lauantai. Perjantai siis, koska silloin niinku on, että jihuu, ja sit lauantai on silleen, että niinku koko päivä vapaana. Mut sunnuntai ei, koska se vaan sit menee semmoseks lataamiseksi. Mikä puhelin sulla on? Mä nyt en tiedä, mitä te nyt tästä ootte mieltä, mutta se on tämmönen ikivanha Nokia Lumia. Näitä ei enää edes myydä. Tää on kai 625. Jos se toimii, niin ei sitä kannata vaihtaa. Lempiruoka ja lempijuoma. No lempijuoma on ehdottomasti maitokaakao. Ja ruoka, niin mä pitkään olin about siihen ikävuoteen 12 asti, niin sitä mieltä, että se oli maksalaatikko. Mitä? Joo. Puhun nyt siitä saarioisten mallista. Tätä mä tarkoitin sillä tuotesijoittelu. Mut nykyään se on kyllä enemmän semmonen kotiruokamaisempi, ei oo edes puolivalmis ruokaa, vaan keitettyjä perunoita ja kirjolohta, mieluiten savustettua. Perunat kuumina, kalat kylminä, ne niin sekaisin kuin mahdollista, ja siihen kasa sitruunapippuria ja kalamaustetta päälle. Kuulostaako kuivalta? No, saattaa olla, mutta mulla on kyllä niin hyvät sylkirauhaset, että menee alas. Ja sitä menee paljon alas. Juotko energiajuomia ja lempilimsa? No siis, en osta energiajuomia. Yhden on ostanut koko elämässä. Arvatkaas mikä se oli. Testasin 7-luokalla ES. Tein oikein semmosen kunnon testin, että kaadoin sen koko sen tölkin lasilliseen ja sitten haistoin sitä.
ja meni silleen kiuu päässä saman tien. Aika paskaa oli. En nostanut enää ikinä toista. Ja lempilimsakin vaihtelee aika paljon, että tää nyt menee aika semmoiseksi. Niitä on aika monta. Sanotaan nyt, että tuotesijoittelu on Sprite, Eaffa Ananas, Mountain Dew Supernova. Okei, siinä on top 3, mennään seuraavaan. Maksalaatikko rusinoilla vai ilman? Mä en voi uskoa, että tämmönen kysymys tuli tänne näin niin kuin yhteen sattuman puolesta. Ilmanne! Siis se saarioisten maksalaatikko, perinteinen vs. rusinaton, niin se on siis ihan eri makusta, jos siinä on ne karkonon rusinot. Ja mä oon testannut tän. Vaikka ne kaikki rusinat nyppis pois sieltä perinteisestä, niin se silti maistuu ihan erilaiselta kuin se rusinaton. Aina ilman rusinaton. Ja sit se on täynnä. Mutsaperunat ja kirlohi on parempi. Mitä panet yleensä leivän päälle? Mun alkuperäinen suunnitelma oli mennä tekemään leipää ja tulla sitten tänne syömään ja näyttää se. Mutta ei mulla ole kyllä yhtään nälkä nyt sitten, niin en mä kyllä ala tässä ahmimaan. Sehän olisi ihan luonnotonta. Joten sanotaan vaan oivariin, niin tuotesijoittelu ja sitten joku kunnon leikkele siihen. Yleensä joku kinkku. Ja voilà! Valmis. Juustot, otan höylän ja mennään suoraan. Nom, nom. Oletko käynyt ulkomailla? Jos olet, niin missä? Ruotsi, Viro, Turkki, Bulgaria. Mä olin pistänyt, että harrastatko jotain tänne uudestaan. Oliks tää sitten se, että tässä mun piti sitten vastaa siihen, että olin harrastanut aiemmin partiota ja jalkapalloa. Ja nyt mä muistinkin, että miksi tää kysymys oli taas täällä. Mun piti pukea tää takas päälle. Kauan tästä on mennyt aikaa. Mulla on ollut tää viimeksi päällä joskus 4 vuotta sitten. Unelma-ammat. Kyllä tähän on pakko sanoa, että jos nyt oikeesti lähtis miettimään, niin oishan se NHL-ammatti. Mut se ei kyllä tuu tapahtumaan. Joten en mä osaa sanoa, siis jos niinku oikeesti lähtis kattoo, että mihin sitä pitäis päätyä lukion jälkeen, en yhtään tiedä. Niin siksi siinä on vaan se yksi. Mikä oli KA yläasteella ja viime todistuksessa? Annan 3 sekuntia arvausaikaa. 9.2 peruskoulussa. Viime todistus niin on vähän vaikea sanoa lukiossa, kun siellä on vaan niitä jaksotodistuksia ja sitten päättötodistus on niinku vaan se yksi ainoa, mistä se sitten loppujen lopuksi tulee se numero. Mutta jos mulle annettais nykynumeroiden kohdalta niinku lukion päättötodistus käteen niinku just nyt, niin silloin se olisi 9.1. Mun vaan täytyy sanoa, että vaikka se ehkä joillekin kuulostaa, että se on kova, niin ei se oo kauhean paljon loppujen lopuksi. Okei, on se suhteessa siihen, että kuinka vähän mä teen töitä koulussa niin kuin se jaksoaikana, mutta kyllä mä sit koeviikolla, kun mä oon tosi numero-orientoitunut opiskelija, että siinä on ne numerot on vähän tärkeämpi kuin se itse osaaminen, niin ei ne numerot, ne arvonat oikeasti mittaa kuin sitä, että miten niin kuin osaa ne asiat just sinä päivänä, kun on se koe. Ja siis ihan vaan sen perusteella, niin kyllä munkin täällä lukioryhmässä, siis ryhmä ei luokka, niin on about 10 tyyppiä, joilla oli parempi KA peruskoulusta ja aika monta vieläkin, joilla on se parempi sitten ihan vielä lukiossakin. Mut toki jos mun tässä nyt pitää alkaa jakele jotain neuvoja, niin kyllä teidän kannattaa, jotka esimerkiksi nyt on tulossa 9 kevät tässä. Kyllä kannattaa panostaa siis, että niinku lukee vaan niihin kokeisiin. Ei siis silleen, että pitäis niinku osata kaikkia näin ole, mutta että saa semmosia tuloksia, mitä sieltä niinku haluaa, se realistisia tuloksia siitä, että mihin oikeesti pystyy, että pääsee sinne, mihin haluaa. Mut ne on pelkkiä numeroita. Älkää tuijottako niitä, vaan miettikää sitä merkitystä niiden numeroiden takaa. Onko sinua kiusattu koulussa? No mä voin iloa mielin sanoa, että ei oo. Varmaan semmosia pääsyitä tälle etenkin alakoulussa oli se, että mulla ei ollut semmosia ominaisuuksia, minkä takia mua olisi voitu kiusata. Ja sanotaan näin, että mä aloin vasta kunnolla panostaa kouluun, siis just niihin kokeisiin yhä, vasta 8. luokalla. Että sitä ennen se oli vaan semmoista haahuilua. Mulla oli niinku 8.3 7. luokalla, että se nousi sinne 9 sitten 8. kun alkoi lukemaan kokeisiin. Sen lisäksi siinä nyt vaan sattuu olemaan semmonen juttu, että mä olin aina 7. luokalle asti niinku käytännössä kaikkia päätä pidempi. Mä olin 173 senttiä 6. luokalla. Ja sit se kasvu vaan pysähtyi ja 9. luokalla kaikki oli mua pidempi. Ja siinä oli ne kaikki yleiset kysymykset. Oli mulla tässä vielä tämmönen tosi lyhyt osio ennen lätkää, ja se on, että lyhyesti aiheen vierestä. Elikkä kun ennen pitää mennä lätkään, niin pitää käsitellä näitä muita urheilulajia vielä tähän päälle, ja täällä on tämmönen kuin. Seuraatko jotain muuta urheilua jääkiekon lisäksi? No siis mä seuraan aika montaa eri urheilulajia. Kyllä mä katson jatkuvasti urheilu-uutisia. Urheilu-uutisia myös netistä, nyt mä tarkoitan kuin televisiossa ja netissä. Ja sitten seuraan arvokisoja. Mitä tulee telkkarista, niin kyllä niitä on jotain maksullisia kanaviakin täällä huushollissa ja sitten muuallakin ja näin ole, mutta kyllä jos
tulee jotain, niin kuin esimerkiksi jos olympialaiset on aina pakko, ihan sama mitä sieltä melkein tulee. Futiksen arvokisat, koriksen arvokisat, säbän arvokisat. Mut mä sain tohon johonkin videoon kysymyksiä, että katsotko vapaa-painia? Ei. Mut kyllä kaikennäköisesti tulee seurattu. Lempi jalkapallon pelaaja. Aiotko katsoa jalkapallon EM-kisoja? Todellakin aion. Ja taas toi lempi jalkapallon pelaaja vähän semmonen, niin en mä nyt oikeesti niistä pelaajista lähde. Niin sanoa, että lempipelaaja. Koska siis aika neutraaleja tunteita kyllä kaikista. Että jos nyt lähtee miettimään, okei, nimeä joku futispelaaja, no Messi tulee mieleen, ja sitten tulee vaikka joku Ronaldo mieleen, ja sitten tulee joku Neuer mieleen, ja täydellistä näin, että kysytään suomalaisista, no Littmanen tulee mieleen. Mutta on vaan semmosia, että niitä tulee mieleen, kyllä tiiän pelaaja. Mä oon jotain FIFA-videoita kattonut, tunnustus, mutta en paljon, mutta siis... En mä nyt voi sanoa, että onko se nyt semmoista lempipelaajaa, että en oo mikään hirveä futisfani. Oletko koskaan pelannut FIFAa? Olen. 2 kertaa oikeesti jotain vastaan ja sitten mä latasin FIFA 13 demon, kun odottelin NHL 13 postissa, kun se oli tulossa aika paljon myöhässä. Ja FIFA 13 demo oli kyllä aika hyvä. Kyllä sitä jakso veivailla, oli se ihan jees. Ja sit sen jälkeen tuli pelattua 2 kertaa pari tyyppiä vastaan. Eka oli semmonen, että kaverilla oli synttärit ja sinne mentiin ja siellä oli sitten, oliks FIFA 12? Ja sain turpaan 2-1. Ja se jätkä sanoi, että se oli pelannut paljon. Ja sitten paikallisella läheisellä nuorisotalolla, olin 8. luokalla, kyllä muista, niin siellä semmoista ihan niinku paikan hullu mestaria vastaan. Siellä ja 3-1 hävisin sen. Se nyt oli silleen, kun oli pelannut sitä 13 demoa niin paljon, niin kuitenkin vähän tiesi, että miten se kuitenkin toimii se peli siellä ja näin. Kyllä mun täytyy sanoa, se on hyvä peli. Se on paremmin rakennettu videopeli kuin mitä NR on, niin kuin jos lähdetään vertailemaan pelejä. Siinä on vaan se lajiero, jääkiekko, jalkapallo, sori. Ja sitten näihin lätkäkysymyksiin. Näitä oli ihan kauheasti. Tässä oli esimerkkejä näistä. Näitä lempiliigoja, lempipelaajia ja joukkueita ja kaikki tämmöistä. Näitä tuli ihan kauheasti. Kuitenkin tiivistin tän ja mä tuun vastaamaan. Jotenka ensimmäinen... Perttu Tikkamäki laittoi ensimmäisen kommentin tuohon koko Q&A-videoon, joten sen kunniaksi vastaan tähän, että mikä on lempijoukkueesi ja sit lempipelaajas. Mut on koulutettu erään tietyn SM-liigajoukkueen kannattajaksi. Ja se on IFK. Ja lempipelaaja, niin tää nyt on taas vähän semmonen, että aika monesta pelaajasta mulla on semmosia neutraalia tunteita ja mä tuun vastaan tähän tarkemmin myöhemmin, koska jos nykypäivän mittakaavassa katsotaan, niin en mä vois sieltä nimetä ketään, että ne olisi suoranaisesti lempipelaaja, koska ei oo mitään semmoista, jolla niinku tunteellisella tasolla nousis NS tykkääminen sitä pelaajaa kohtaa jotenkin ylitse muiden, en mä voi vastata tähän. Tässä on aika hauska paradoksi tässä kysymyksessä, että kannatatko Jokereita vai IFK:ta ja haasta Remo, no ei se. Sori, ei se siinä muodossa. Haastaremo oli NHL 15 juttu, mutta tää, että kannatatko Jokereita vai IFK:ta, niin mä nyt vastasin tohon jo, mutta se on vähän ironista sinällään se, että mä en oo tällä kaudella käynyt kattoo yhtään IFK:n pelejä, mutta melkein 10 Jokereiden peliä. Mut se on kyllä hyvä syy, että kaverilla on 2 kausikorttia, se toinen jää usein, tai no joskus, en mä tiedä tarkkaan, mutta käyttämättömäksi, niin sinne voi sitten tulla seuraksi. Lempipelaaja HIFK on nykyisestä joukkueesta ja lempipelaaja koko historian aikana. Nykyisestä joukkueesta pakko sanoa, Joonas Rask. Sairaan nopea jätkä. No ei sillä aina se kiekko pysy lavassa, mutta kyllä se yrittää pelaa niinku viihdyttävää peliä. Ja vaikka se on vähän pieni kokoisen, niin ei se ole silti niinku läheskään joukkueen heikoin pelaaja. Ja sitten koko historian aikana, niin tässä nyt voisi ottaa 2 eri historiallista näkökantaa. No niistä mitä mä oon niinku nähnyt. Niin kyllähän se 2011 jengissä Ville Peltonen ja Mikael Granlund aika kovia äijä oli. Mut niinku ihan koko historian aikana, niin mitä mä oon sitten lukenut, en nähnyt. Jan Jalun, toinen ulkomaalainen, ja Carl Brewer. Kai te tiedätte Carl Brewerin. Kai te tiedätte. Siis se on paras pelaaja, joka on ikinä pelannut SM-sarjassa. Jätkä oli yksi NHL:n parhaista pakeista, ja se tuli Suomeen. IFK:hon. Totta kai IFK voitti mestaruuden. Ja se jätkä, kun se tuli tänne ja loi sen perustan koko sille IFK-peli-identiteetille koko seuraavien 4 vuosikymmenen ajaksi, niin onhan se nyt ihan huikeeta. Jos mä tekisin Carl Brewerista jonkun legendakortin, niin se kokonaisuus olisi tyyli 92. Hihis, that's se. Onko Saipa hyvä? Saipa on hyvä. IFK on pari. Ketä veikkaat liigan mestariksi? Pitääpä tarkistaa sarjataulukka. Oho! Tai en mä nyt tiedä, milloin tää video tulee ulos, mutta kyllähän siellä IFK näyttää olevan kärjessä.
Siis kyllä mun on pakko vastaa tähän IFK, koska siis ensimmäistä kertaa sitten vuoden 2012 niin on realistiset mahdollisuudet voittaa liiga. Onko lempi NHL-pelaaja, jos on niin kuka ja miksi juuri se? Jälleen niinku tästä nykypäivän mittakaavassa vastaaminen niin on vähän silleen, mutta totta kai mä voin vastaa sen perusteella niistä, jotka on pelannut aikaisemmin. Elikkä siis totta kai kyllä jokainen aina joka aamu tekstitv:stä löysi erään T-selänteen tossa 2 vuosikymmenen ajan. Ja kyllä mäkin sitä monta vuotta kattelin siellä ja ei se enää pelaa, mutta se oli se Suomen näkökanta. Joten jos katsois, että mikä on viimeksi ollut lempipelaaja, niin sit se on selänne. Mut kun se lopetti, niin se jättää vähän semmosia tyhjän aukon. Ja sit tähän, että miksi juuri se, niin koska se on se ikonimaisuus. Mä olin siellä Suomi-Slovakia matsissa, missä se jäädytettiin se selänteen pelinumero, niin oli se tunnelma ihan käsittämätön. Okay. Ketä legendaa arvostat eniten? Kuka on suosikkilegendasi? Ei NHL:ssä vaan jääkiekossa yleensä. Tähän on vaan yksi vastaus. Mario Lemieux. Ja tässä on tässä kysymykset nimittäin muotoiltu just, että ketä legendaa arvostat eniten? Super Marion ansiot, niin siis ei sitä voi kun ihailla, että miten omistautunut voi olla sille pelaamisessa. Miettikää nyt, siis se jätkän kroppa ei oltu luotu pelaamaan päivääkään ammattilaisjääkiekkoa. Silti se tuli. Ja jos se olisi ollut terve, who knows? Tietysti se on aina kysymysmerkki. Miettii jotain ja pelaa puolikuntoisenakin niin yli piste per peli NHL:ssä. Siis on se niin siis se selkä, millä ei niinku siis ollut tarkoitus pelaa lätkää ollenkaan. Syöpä, rytmihäiriö, lonkkavammat, välilevyn pullistumat. Siis se miettii, että mitä se äijä silti sai aikaa. Respect. Sitten lempipelaaja KHL. Vastaan, että Antti Pihlström. Ja sitten tässä oli aika myöskin jänskää se, että kun niitä kaikki niitä lempi NHL-joukkueita ja lempipelaajia kysymyksiä tuli niinku siis jo ihan koko kommenttisektionin täydeltä, niin sitten Robe Matilainen päätti pistää päinvastaisen kysymyksen, koska oveluus on arvostettava asia. Mitä NHL-joukkueet vihaat et pidä ja mistä pelaajista et pidä? Siis ei tähän oikeasti voi niinku sanoa, että mä vihaisin jotain NHL-joukkueita. Mä voin korkeintaan vaan sanoa, että jossain joukkueessa on tehty seurajohdon osalta jotain huonoja päätöksiä esimerkiksi. Ja samat on pelaajienkin suhteen, että miettikää nyt, vaikka on ollut kaikki tämmösiä tosi vihattuja pelaajia NHL:ssä. Totta kai siellä on jotain semmosia ihan mulkkuäjiä, niin kuin joku Sean Avery täytyy sanoa, mutta se ei pelaa. Se ei pelaa enää. Myöskin tässä niin mä todella arvostan kaikkia NHL-pelaajia siltä osin, että ne on kuluttanut niin paljon aikaa omassa nuoruudessaan ihan vaan sen pelin harjoitteluun. Tuhansia, kymmeniä tuhansia tunteja sitä harjoittelua, mitä ilman ne ei olisi sinne päässyt. Te mietitte tätä ja sitten sä suhteutatte niiden NHL-pelaajien palkkaa. Niin kyllä ne on niiden työn tehnyt ansaitakseen sen. Ja sitten Magneetti tulee ja pistää kasan kysymyksiä. 3 näihin vastaa sitten yhteen myöhemmin periaatteessa. Kuka on suosikki S-legendasi, joka on kalju? Sori, mut ei mulla vaan tuu yhtään mitään mieleen. Top 3 Fili-pelaajaa tällä hetkellä. No, Giroux koska Giroux, Simo koska Simo ja Ghostisperre koska ennätykset. Puhki, suosikki NHL-maalivahtis. Tää on myöskin kyllä tosi vaikee. Ei mut taaskaan mitään semmos selkeitä suosikkia, mut mulle vaan tulee mieleen niinku semmosia hauskoja tilanteita liittyen kaikkiin näihin NHL-maalivahteihin, niinku Tuukka Raskis. Heittisen mailan ja Petr Mrazekin ne hullut tuuletukset siellä junnujen kisoissa. Joten sanotaan Tuukka Rasku oli niin päällikkö, että aikoinaan AHL:ssä heitti propelina mailansa tuomareita kohti. Isänmaallisuutta havaittavissa. Jos saisit valita kaikista lätkäpelaajista 2, saisit tavat, niin ketkä ne olis ja miksi? Tähän pitää mennä historian taakse. Mä halusin ensinnäkin tavata Eddie Shorein sen peliuransa huipulla. Jos te ette tiedä mitä äijä teki, niin kattokaa tausta. Tarinat on kyllä aika uskomattomia. Ja toinen Bill Barilko. Tätäkään varmaan suurin osa ei tiedä, mutta se oli se, joka ratkaisi Torontolle Stanley Cupin vuonna 1950. Ja heti sinä kesänä katos lento-onnettomuudessa johonkin. Sitä ei ikinä löydetty. Niin sen takia niin olisi kiva tietää, että olla siinä koneessa mukana ja nähdä, mitä siinä tapahtui. Koska se on yksi lätkäpelaaja historian niin suurimmista mysteereistä. Mitä Bill Barilkolle tapahtui? Täydellisen NHL-pelaaja. Nykypäivänä Sidney Crosby, All Time, Bobby Orr. Mikä NHL:n paras Dynamic Duo? No ihan kun Pistepörssikin kattoo, niin kyllä se on Ben Sagan Akselista Dallasista. Sitten tää on mielenkiintoinen, että kuinka ylös uskot, että NHL:n keski-ikä voi nousta tulevaisuudessa? Mitä haittaa ja hyötyä nousevasta keski-iästä? Tää kysymys on muotoiltu niin hyvin, että tää voisi olla vaikka jossain jostain eri aiheesta, niin tää voisi olla joku esseekysymys jossain lukiokokeessa. Mut itse asiassa se hölmö juttu siinä on, että
mä katsoin tän, niin ei se kyllä ole viime aikoina noussut se keski-ikä. NHL:n keski-ikä lähti laskuun siinä 2005 työsulkukaudella, kun sitä ennen ne kaikki vanhat äijät oli siellä yhä pelaamassa. Ja Mark Messierkin sanoi, että no hän jatkaa vielä, jos ei olisi sitä työsulkua tullut siihen ja näin. Kun siellä oli sitten se trappin aikakausi, että oli vähän hidasta, niin vähän nämä vanhemmatkin pelaajat pysyi mukana paremmin pelissä. Mut sitten työsulun jälkeen kahden sulun syötöt poistettiin ja kaikki oli silleen, no niin nopeuttahan tää peli nyt on aika lailla. Niin, se keski-ikä lähti laskuun. Mulla on siitä itse asiassa tämmönen taulukkokin vielä, että tosta te näette, no se on vähän noussut, mutta se on niinku enemmänkin pysynyt sitten laskusuunnassa siitä 06 kauden. Ei se on noussut paljon mihinkään. Niin joo, mä ymmärrän tän kysymyksen kyllä, että sehän nousi tossa siitä 90-luvulla alusta alkaen, kun strappi tuli, mutta tää peli nopeutuu koko ajan ja sen takia mä uskon, että se keski-ikä ei tuu nousee, vaan se tulee pysyä sitä tasasta linjaa, koska vaikka pelaajan fysiikka kehittyy, niin samassa tahdissa kehittyy myös se pelinopeus. Sitten mitä hyötyä haittaa, no sitten niin se on nousemassa, niin en mä keksi tohon mitään. MP Jonesin ja Johansenin tradeista. No silloin kun tää trade tuli, niin kaikki oli ekaksi sitä mieltä, että no Nashvillehän jyrää tässä, ne saa ykkössentteri, hirveesti tekee pisteitä ja Columbus liikan pohjalla saa jonkun pakki. Mut muistetaan, että Seth Jones on nuorempi kuin Ryan Johansen. Se on pakki, se kehittyy vähän hitaammin suhteessa siihen Johanseniin. Ja Joneshan oli, kuten te muistatte, niin ennen draftia sitä kaavailtiin ykkösvaraukseksi. Ei McKinnon, ei Barkov, ei Drania, vaan se oli Seth Jones. Ja se valuu neljänneksi draftissa. Entäs Ryan Johansen? Ei, sitä ei kyllä mietitty yhtään ykkäkkää. No silloin kun sitä oltiin varamassa. Ja katsotaan, miten tää kääntyy muutaman vuoden sisällä. Silloinhan se sitten selittää. Jorman kysymyksestä siirretään sitten aiheesta toiseen pikkuhiljaa NHL:stä U20-kisoihin. Niistä tuli paljon kysymyksiä. Varmaan siksi, koska mä julkaisin sen 2000 tilaajan Q&A-infon samana päivänä, kun Suomi voitti U20-MM-kultaa. Kuka mielestäsi voittaa tänä vuonna Stanley Cupin? Sanotaan näin, että mä toivon, että Chicago ei voita. Itse asiassa sama joukkue voittaa jatkuvasti aina uudestaan tämmösen tosi ison Pohjois-Amerikan ammattilaisliigan, niin se huonontaa sitä kilpailua selkeästi. Ja niin se vähentää mielenkiintoa liikaa kohti, jos siellä on se yksi joukko, joka aina vaan voittaa ja voittaa ja voittaa. Loistava NHL:n tämmöstä kasvukautta oli vuodet 2003-2012, jolloin joka vuosi oli eri voittaja. Sen jälkeen sieltä on tullut Chicago Nydas. Pitää vähän luntata sarjataulukkoon. Vitsi, pitäisikö mun sanoa? Florida voittoon, kyllä. Entä NHL:n pistepörssi? Päivän helpoin. Patrick Kane on niin ylivoimaisessa johdossa, että ei sitä tässä vaiheessa haastaa enää kukaan. Ja nyt vastaa näihin kahteen ekaan, eli mielipide U20-finaalissa. Se oli ihan sairaan viihdyttävä matsi. Siis vaikka me vieläkin tässä on niinku puolitoista kuukautta mennyt, niin kyllä se muistaa siis ihan ilmiselvästi, että ne kaikki ne tunnelmat, ne huiput ja ne laskut. Ja sit taas se huiput siellä. Huikee peli. Näitä varten nää junnukisat on tehty. Kumpi on parempi, Laine vai Puljujärvi? Sanotaan näin, että Laineella on korkeampi potentiaali pelaajana nousta. Sinne ihan NHL:n parhaaksi maalintekijäksi, niinku tyyli Ovechkin-maiseksi pelaajaksi. Mut sit tää Puljujärvi, niin se on vähän varmemmin tulemassa saavuttaa sen potentiaali. Jos tätä vertaa vaikka niinku NRiin, niin siellä on tää todennäköisyys, että millä saavuttaa sen kehityspotentiaalinsa, että siellä on se vahva, tavallinen tai sit heikko. Eli vihreä, keltainen, punainen. Puljujärven kehittyvyys on niinku eliitti vihreä. Laineen kehittyvyys on niinku franchise punainen. Mut jos ihan tän päivän suorituksia kattoo, niin kyllä mä sanoisin, että Laine on nyt tällä kaudella ollut vähän parempi loppujen lopuksi. Seurasitko MM-kisoja? Kyllä seurasit. Melkein kaikki matsit, mitä telkkarista tuli, plus sitten vielä ekstrat päälle. Mielipide Suomen U20-mestaruusvoitosta. Sairaan siistii, ei näitä ole koskaan liikaa. Ansaisko Suomi oikeesti MM-kullan? Kyllä ansaisi. Just tän tapaset joukkueet, mitä Suomi oli noissa kisoissa, niin just ne ansaitsee kaikista niitä just voittaa näitä kisoja. Se kasvutarina on se olennaisin asia ja hienoin asia, mitä tämmöisessä joukkueurheilulajissa niin voi niinku olla ylipäätään. Se, että on niitä puolustuspään vaikeuksia hirveä kasa omissa kisoissa ja sitten näitä supertähtiä, jotka siinä alusilaa joukkuetta. Se, että lopussa ratkaisijat on sitten muita tyyppejä, niin se, että joukkue kasvaa pikkuhiljaa turnauksen aikana koko kekkereiden paremmaksi tiimiksi. Sen takia Suomi ansaitsi kuulla. Mitä teet, kun Kapanen iski vanhan aikaisen finaalin jatkoajalla? Sillä kyseisellä hetkellä istuin semmoisessa mukavassa nojatuolissa, nojaten eteenpäin kohti televisioruutua. Kädet tämmöisessä asennossa ja kyynärpäät polvien päällä. Ja kun mä näin, että se kiekko oli maalissa, mä nousin ylös ja aloin pomppimaan huonetta ympäri kuin
pikkupoika. Mielipide Kasperi Kapanen U20-finaalin ratkaisumaali. Täytyy sanoa, että jos puhutaan jatkoaikamaaleista, niin noin tyhjää maalia en siinä tilanteessa, kun se maali tuli, niin en oo aikaisemmin nähnyt. Sinänsä se oli siksi erityistä. Olihan se vähän yksilösuoritus ja näin oli, mutta Venäjän pakin moka siinä, kun se tökkäs Georgievin sivuun siitä. Ja sit oli tyhjä maali ja sit oli maalissa ja sit se oli jihuu. Lempipelaaja Suomen U20-joukkueesta. Siis te tiedätte ihan tässä nyt, kun katsoitte itsekin niitä pelejä, että niitä kolmea jätkää, jos mä puhun ja te tiedätte mistä mä puhun, niin niitä ei vaan voi erottaa keskenään, että kumpi on parempi kuin toi toinen tai toinen, koska niillä kaikilla on semmosia huippuominaisuuksia, mitkä tekee niistä semmosia pelaajia, että niitä voi pitää lempipelaajina. Niin kuin Laineen laukaus, Ahon peljely ja sit Puljärven kiekon käsittely. Niin sen takia niitä ei voi asettaa toistensa yläpuolelle. Nää onkaan mun näkökulmassa. Puljujärvi vai Laine? Molemmista hyvä ja huono puoli. Totta kai mä voisin antaa tähän oman mielipiteeni, mutta voi myös luntata tuotesijoittelua. Puljujärven suurimmat vahvuudet on pelisilmä, laukaus, kiekon käsittely ja luistelu. Heikoksi fyysisyys, puolustus, maaliedus, pelaaminen ja vääntövoima yleisesti. Laineen suurimmat vahvuudet on laukaus, kiekon käsittely ja erikoistilanteet. Ja suurimpana heikkoutena on luistelu. Sekä vielä sijoittuminen. Luotko, että Puljujärvi ja tai Laine pääsee miesten MM-kisojen keväällä? En usko. Laitureilla, joilla on oman pääsijoittuminen, on vähän niin ja näin, niin ei ne tuu miesten arvokisoihin vielä pääse. Mut mielestä kumma juttu oli, että Ahosta ei kysytty vastaa, koska Aho siis, jos se on käytettävissä, niin kyllä se lähtee. Kokonaisvaltainen pelaaminen ihan eri tasolla. Ja sitten mennään tähän draftiin. Ja tästä tuli monta kysymystä. Myös Magneettilla oli omansa siinä ja tästä tulee vielä 4 lisää. Siis näitä kyllä draftikysymyksiä oli paljon, mutta näihin mä en vastaa, mitä tässä on, vaan näihin. Omia veikkauksia varaustilaisuudesta, kuinka korkea suomalaisia on, ja ennusta ensi kesän draftin kärkivaraukset joukkoja pelaajia. Tuttuun tyyliin mä tein kattavan listan asiasta. Mä laadin peräti top 14, ja siihen noi joukkueet on otettu aika lailla sen NHL:n tämänhetkisen pistekeskiarvon mukaan, eli siinä nyt ei ole niin paljon väliä. Mutta en pistänyt sinne kuitenkaan Edmontonin kärkeen sen takia, koska jos Edmonton saa ykkösvarauksen, niin se varaa joko Laineen tai Puljujärveen, koska ei se ota sitä Matthewsia. Siis miettikään, McDavid, Draisaitl, Nugent Hopkins. Ei, kyllä ne ottaa tohon jonkun laituri ennemmin kuin niin jonkun Puljujärven tai Laineen. Mut jos joku muu joukkue varaa ykkösenä kuin Edmonton, niin silloin se on Matthews, joka varataan ykkösenä. Ja loppulista kertoo olennaisin. Siellä on noin 3 suomalaista, mitä mä nyt sitten laitoin tonne, eli 2, 3 ja 7, kun niitä varataan tossa top 14. Ja tässä on siis noin joukkue, jotka jää sitten NHL:n pudotuspelien ulkopuolelle. Mut sillä ekan kerroksessa loppupäässä voidaan varata myös jotain suomalaisia, kuten esimerkiksi Markus Niemeläinen. Joten siinä on oli se lätkäosio, sitten täällä on, tää on tosi kiva osio, IRL lätkä, eli in real life lätkä. Ja tästä lähtee heti 3 ekaa kysymystä tässä. Pelaatko real life jäkistä, harrastatko missä joukkueessa? En pelaa, joten tohon alimpaan ei oo mitään vastattavaa. Haluaisitko aloittaa lätkän pelaamisen? Mä 500 tilaajan spesiaalis kerroin tästä taustoista siihen, että mitä me kiinnostui lätkäs vasta 11-vuotiaana. Jotenka se meinaa sitä, että siinä iässä, jos alkaa pelaamaan lätkää, niin Isänen pähkinä, kuinka monta SM-liigatason pelaajaa te luulette, että on ollut 2000-luvulla pelaamassa, jotka aloittivat vasta 11-vuotiaana pelaa lätkää seuraajoukkuessa? 1. Jukka Hentunen. Ja sen lisäksi sen pelaaminen on aika kallista. Varusteet niinku heti ensinnäkin. Mutta jos kysyttäis nyt, että haluaisinko, nyt lähtee. Mä vastaan yllättäen, että en. Tulevaisuudessakaan niin en usko. Koska jos miettisin vaan hönäilymielessä, niin kyllä säväkin on silloin paljon kivempaa. Ja jos sitä lähtisi pelaamaan sitten aikuisena jossain divarijoukkueessa, niin sekin olisi paljon mielenkiintoisempaa. Se riippuu ihan vaan siitä, että totta kai mä nyt osaan pelaa sitä paljon paremmin kuin lätkää ja näin ollen. Saatte nimittäin kohta nähdä esimerkkejä. Jos pelaisit lätkää, niin millä numerolla pelaisit? Tähän niin välihuomautuksen täytyy sanoa, että mun mielestä on yllättävää, ettei yksikään näistä 98 ei ole mennyt pelaamaan 98-pelinumeroa. Niin kuin McDavid 97 ja kaikki nämä 90-luvulla syntyneet ottanut näitä 9 alkavia numeroita, mitkä päättyy johonkin muuhun kuin siihen 9. Ja sit 99 hän voi te, että saa Gretzkin muilta jäädytetty kaikki ne. Mutta en mä ajattelu sitä, että jos pelaisit, niin silloin sun numero olisi todennäköisesti 13, niin kuin EASL:ssä. Ja mä oon miettinyt tätä, ja se johtuu varmaan siitä, että jos miettii NHL:n tätä pelinumerorakennetta historian aikana, niin siellä on yllättävän vähän näitä 13 numerolla pelaavia. Ja sit siellä on se ympärillä heti 12-14 hirveä kasa enemmän niitä. Se johtuu siitä tietysti taikauskoisuudesta. Ei aikoinaan NHL:ssä kenellekään laitettu sitä numeroa 13, koska kaikki oli niin taikauskoisia. Ja sit se vasta nykyään
sitten on mennyt vähän siihen suuntaan, että tosi monet sitten on alkanut pikkuhiljaa ottaa sitä 13 pikkuhiljaa käyttöön. Esimerkiksi vuonna 1991, kun Teemu Selänen meni pelaa Kanada Cupia Kanadaan, niin ne yritti läntänsä sille jotain muuta pelinumeroa kuin sitä 13, kun se meni sinne kaikki sinne. Ei, miten se voi? Ihan ihme porukkaa. Tykkääkö käydä ulkojäällä? Täällä missä mä asun, niin se on aika helppoa päästä lopulta ulkojäällä. Se vaatii pientä reissua, mutta kyllä sinne pääsee ja se on vielä se jää on ihan keskivertokunnassa siellä, että kyllä siinä pystyy vetämään. Kelit vaihtelee hirveästi tällä hetkellä plussata pakkaselle ja se UJ-kausi, niin se vähän ainakin täällä etelässä niin meni jo. Mutta en mä loppujen lopuksi ole mikään hullu käymään siellä. Mä kävin siellä vaan pari kertaa tänä vuonna. Mieluummin vaan menee hönäille säbään johonkin. Ihan näin rehellisyyden nimissä. Mut siinä toisen päivänä kun mä kävin, niin tää sama kamera oli mukana siellä. Ja vähän tuli kuvattu, että miltä se nyt mahtollisesti mahtaisi näyttää se, kun mä pääsin sinne luistelemaan. Pistä sä kamat kasaan! Näin, se näyttää aika kankeelta tuo luistelu kyllä kaiken mukaan. Kysy eteenpäin pääsee, mutta sivuttain ei nyt kyllä niinkään. Ja sitten tuo luistelu vauhdista, niin ei se kyllä mitään ihmeellistä ole. Kiekon käsittely on semmoista, että kyllä se lavassa pysyy silloin kun kattoo sitä, mutta ei muuten. Ja laukaukset, niin rannelaukauksen voima on varmaan paras mun ominaisuus näin ollen. Ja sitten tietysti se ihan suora luistelunopeus, mutta muuten niin mun ominaisuudet lätkäpelissä on aikas olemattomia, jos miettis voittamisen kannalta, että jos kannattis pelata jossain seuraajoukkueessa, niin se menee vähän sitten semmoisiin, että juu. Mitkä luistimet ja millä mailalla pelaa? Tadaa! Hokkareiden kanssa jälleen kerran aika säästölinjalla. Nää on, en tiedä kuin vanha. Jotkut tämmöset merkit tässä on ja mä en tiedä oikeesti, että onks toi pelinumero sitten 11 vai 77, onks toi niinku Messier vai Borg, koska nää on sen aikaiset Ranger Hockey. Täytyy sanoa, että istuu yllättävän hyvin. Ainoa boostimet ikinä, missä ei oo niinku puristanut missään. Mailoja mulla on kyllä muutamia. Tässä on se, millä mä nyt yleensä vedän tuolla. Elikkä Easton EQ30. Tää oli mikä oli sitä ennen, Reebokin 4K. Sen lisäksi tuolla on kolme vielä vanhempaa lätkämailaa. Mutta tämä Joelin kysymys ei täsmentänyt, että oliko kyse jääkiekkomailasta vai jostain muusta. Niin on, mulla täällä myös sävämailla. Tähän mailaan liittyy paljon mielenkiintoisempi tarina. Tää on Fat Fivein Bad Ace. Muistatteko te haasteen numero 100 NHL 15 vs Toni? Aika halvalla lähti. Mut ei tänne missään häppäisessä kunnossa. Tästä lähtee tää grippiveke pikkuhiljaa ja lapaa vähän halkitusta päästä, mutta ei se nyt rikki on menossa. Tää on tosi semmonen pikkunäppärä maila, ikään kuin semmonen sählymailakin periaate, paitsi että kurvit on kyllä kunnossa tässä. Että tää nyt ei oo ehkä ihan mulle tehty. Mut oma maila kummin. Mut sitten varsinaisesti siihen aiheeseen, mitä nyt tällä kanavalla on aika usein. Nyt sitten näette tässä viimeisen puolentoista vuoden aikana, se on NRit ja täältä on kasa kysymyksiä. Taas joku 20. Miten mä jaksan vielä? Mikä on sun PS4-käyttäjänimi? Remo-Kristian. CH-Kristian. Ja sitten tuli valtava tämmönen kysymysmäärä, että mikä on sun eka NR, minkä ikäisenä aloitit pelaamaan? Hirveä kasa näitä 5 kysymystä siitä oikein. Näihin mä vastasin 500 tilaajan spesiaalissa. Eka NR, mitä mä pelasin, oli NHL 09 PS2 vuonna 2010. Eli se meinaa, että mä oon pelannut NR kohta 6 vuotta. Mä olin siihen aikaan 11-vuotias. Ja mä en tarkalleen muista, mikä mun eka pelikonsoli oli. Se oli joku semmonen ihmeellinen, mä voin kuvailla se jotenkin. Se oli silloin semmonen punainen ohjaaja, siinä oli semmonen tietty määrä pelejä, mistä sain valita. Se oli joku tosi hasardi, mä en edes muista sen konsolin nimeä. Mut siinä oli esim. Alkuperäinen Super Mario. Lempi NR sen sijaan on taas semmonen samanlainen kysymys kuin joku lempipelaajan suhteen. Niin jos miettii omaa niinku semmoista huippuaikaa NR:n suhteen, että milloin itse tuntui, että tää peli oli niinku siis niin mun hallussa. Niin se oli NHL 14, mutta silloin kun se peli oli kaikista kivointa, silloin se oli se NHL 09 PS2. Et siinä on semmoinen kaksi erilaista näkökulmaa. Miksi aloitit NHL? Mä voin kertoa tarinan tästä, että silloin keväällä 2010, kun ekaa kertaa tarttui tähän NRin ihmeelliseen maailmaan, niin se meni silleen, että täällä oli kaveri käymässä täällä ja ihmeteltiin, että kun mulla oli noita muita PS2-pelejä esimerkiksi pelikonsolille, kyllä tiedätte, Slide ja kaikki nämä muut loistavat, niin mietitte, että onko täällä jotain muita pelejä, niin kuin jotain urheilupelejä? Ei mulla ollut. Okei, oli mulla yksi semmonen keilailupeli, ei sit sen enempää, mutta sit mentiin kaivelemaan tuolta vähän tuolta toisesta huoneesta vähän jotain juttuja ja sieltä
kuinka ollakaan löytyi se vaan NHL 95, koska se oli ollut se joku vuoden, enkä mä sitten tiennyt siitä mitään. Ja sitten otettiin se ja pelattiin ja me ihmetteli. Arvatkaa, mitä mä ihmettelin ensimmäisenä. Kokonaisuuksia! Katoin silleen, että wow, Sidney Crosby 89. Hei, Teemu Selänne 82. Miten nää IFKin pelaajat on näin huonoja? Miksi tässä pitää olla palkkakatto? Miksi mä en saa luoda parasta joukkuetta tässä pelissä suoraan? Ja sit se niinku iskee tänne päähän. Mitä mä oon täällä sanonut? That's it, ennen gameplaytä. Semmonen mä oon pelaajana. Mitkä kaikki NHL-pelit tällä hetkellä omistat? No mä täs näytän. 2002, 2003, 2004, 2005, 06, 07, 08, 09. 10 ilman kansi. Mut se on siinä kyllä. 11, 12, 13, 14, 15 ja 16. Tyykänää, koska se on tuo. Sitten tässä todellakin ehti päiväkin jo vaihtua todella häiritsevästi. Mut jatkuu. Miksi oot niin hyvä NRissä? No tähän menee nyt silleen, että mä nyt kohdistan tätä vähän teihinkin, että jos te teette jotain juttua tosi paljon, sitä yhtä sitä just sitä tiettyä juttua tosi paljon, niin te kuitenkin kehitette siinä niin kuin joka tapauksessa tosi hyväksi ajan mittaan. Jos te vaan teette sitä tosi paljon sitä yhtä ja samaa juttua. Ja niin se on mullakin se suhde tähän NRin ollut. Siis ei tämmösiä juttuja, että mihin vaatii just sitä lihasmuistia, että oppii pelaamaan, käsittelemään tätä ohjainta silleen, näitä tatteja silleen niinku pyttyy ja näin ollen, niin kyllä siihen vaatii sitä lihasmuistia sitä, että vaan niinku tottuttelee siihen ja sitä rataa siis. Kyllä te tiedätte, jos pelaa vaan yhtä peliä niin kuin mä pelaan, niin siinä sit kannattaa olla edes jokseenkin hyvä. Mitä on ollut NHL:n SM-kisossa ja miten uskoisit pärjäävässä, mitä mieltä yleisesti eSports NRistä? Mä oon sinne mennyt ajan puutteen takia ja mitäs mä nyt sinne olisin mennyt keikaroimaan. En mä oo mikään huippupelaaja, mä oon tubettaja. Siinä on ihan ihme ero siinä, jos menee niinku pelaamaan NRin SM-kisoihin tai sitten johonkin ihme tubemiittiin esimerkiksi. Siis ihan vaan tässä näin esimerkkinä. Enkä mä nyt oo mennyt mihinkään tubemiittiin. Tää nyt oli tämmönen esimerkki vaan. Mut sitten miten uskoisin pärjääväni, niin kun siinä on ne lohkot, mä tiedän miten se meni, mä katoin niitä skabuja, niin sanoisin, että ehkä yhden lohkopelin saattaisin ehkä voittaa maksimissaan. Ja mitä mieltä yleisesti tästä eSports-näistä, sehän on hienoa. Se oli tosi mahtavaa, että Yle niinku näytti telkkarissa se finaali niinku kaikille. Sitä pystyi areenasta katsoa sen koko tapahtuma. Ja sitten vielä illalla siinä urheiluruudussa näyttää, että Hannes Kettunen on voittanut NHL:n, ei miten se meni, virtuaalijääkiekon Suomen mestaruudessa. Oli niin silleen, ehkä vähän ylireagointi, mutta siis on se hienoa silleen. Mä muistan, että yläkoulussa oli semmonen hirveä keskustelu siitä, että onko e-sports niinku oikeeta urheilua. Ei se kyllä mun mielestä oo. Mut sille pitäisi antaa semmonen ihan oma painoarvonsa. Ja sitä omaa kokonaisuuttaan sen e-sports, kaiken tämmösen e-sports pelaamissuhteista pitää arvostaa. Oli ne palkkiot sitten minkälaisia tai palkinnot minkälaisia hyvänsä. Jos ne menee sieltä lolista, kyllä te tiedätte, ihan siis valtamat massakisat, mitä miljoonat ihmiset kattoo. Ihan vaan tämmöseen NR Suomen mestaruuteen. Joka televisioitiin. Tässä on tämmönen Jakermannin laaja kysymys liuta. Näissä on moni semmosia, mihin mä oon vastannut tai tuun vastaamaan, mutta täällä on kaksi semmoista, mihin mä voisin nyt vastata. Eka on, että onko Hansu Linho NRS parempi kuin sä? No totta kai, onks tää joku ihan niinku, no tää oli varmaan joku. Mitä ajattelet just nyt, kun 2000 tilaajaa? No siitä on se 1,5 kuukautta tässä kyllä. Mut mä voin nyt kuvitella, että mitä mä oikeesti ajattelin silloin, ja se meni tyyliin näin. Milläköhän Kojela sen Q&A-videon kuvais? Mikä on paras muistosi NHL-peleistä, kun NHL 13 voitiin ekaa kertaa Hutin playoffit? Siis se oli niin siisti. Mä varmaan kertonut siinä 500 tilaajan spesiaalissa, sit silloin se meni jatkoajalle se peli. Ja sitten mut tulee viikon tähti Johnny Oduya ja ranteella etukulmaan kilvelle. Mä vaan pompin pystyin silleen, että no niin nyt se tuli sieltä voitto playoff-turnauksesta. Ihan online-turnauksesta, oli kova jäi vastassa. Mutta siis sitten mä menin ja juoksin tälle ympäri taloa silleen, että mä voitin mestaruuden, voitin playoffit. Kyllä te tiedätte, se on aina se ensimmäinen. Ihan sama mistä nyt puhutaan. Paljon oot laittanut NHL 16 rahaa, mistä ostat kolikot, jos ostat. Tässä on kuitti GameStopista. Ja tässä sanotaan, että ennakkotilauksella 69,95 euroissa. Ja en osta kolikkoja. Tuletko tekemään videon, missä kerrot, miten tehdä hyvä joukkue Hutissa? Teisin juuri hiljattain, se kulkee nimellä Opas Hut-joukkueen rakentamiseen. Mikä olisi sun reaktio, jos saisit 3 NHL:n parasta pelaajaa samasta paketista? No suunnilleen täältä. Jos Hutissa olisi joku ihan beast pelaaja, jonka nopeus on 99 jne, mutta se kunto olisi jotain 5-5, käyttäisikö? No kyllä käyttäisin. Onko se jotain juju? Koska kunto vaikuttaa kuitenkin tosi vähän siihen lopulliseen kokonaisuuteen. Jos kaikki muut statsit on 99 paitsi kunto, niin kokonaisuus olisi 99 sillä pelaajalla. Ja se maksaisi
todella paljon. Joten siksi miksi vaivautuu ostaa sitä, kun mulla ei ole kuitenkaan varaa siihen. Mut siis joo, jos sen vaikka saisi ostaa ilman paketista, kyllä mä sitä sit käyttäisin. Kuka on mielestäsi paras legendaarisista Bure? Sitten tässä tuli kaksi hyvin samantyyppistä kysymystä, että mikä on mielestäsi kaikkien aikojen paras pelaaja NHL-pelisarjassa Hutissa? Jos ihan muistoin pohjalta otetaan, niin NHL 14 Matt Duchenin 90 live, 450 peliä, 700 pistettä. Mut siis otetaan ihan siitä paremmuudesta, että mitä joku pelaaja niinku pystyi tekemään kentällä. Niin NHL 14 Hut, 98 Malkin. Se oli vaan niin dominoivaa. Onko jotain kokemuksia konegeneraattorista? On. Mä en pysty tähän. Jäi mulle 5 pelaajaa. Tuliko semmonen TV kuin viime vuonna vai rakennetko noista moveista? En tiedä kattoloo. Koska mä käynnistän nyt niin vähän uutta sarjaa tässä, missä sitä rahaa tulee oletettavasti menemään, niin mulla ei todellakaan ole mitään 3 miljoonaa niin kuin viime vuonna. Joten varmaan niistä moveista tulee jotain ja kattelut. Joten en mitään semmoista laajamittaista ihan kokonaan uutta teambuildia, missä nyt kaikki pelaajat uusia, paitsi yksi joku Bure jostain kokoelmapaketista. Vaan nyt siis ei tuu mitään semmoista, missä kaikki muut pelaajat uusia, paitsi Nashi kokoelmapaketista. Ei semmoista ei tuu. Koska pelata muita vastaan, jos ne kysyy, ja voiko sua vastaan pelata. Käydäs vähän haasta Remon taustoja. NHL 15 mulla oli siis sarja, missä pelaajat niinkun vapaa valinta, että sai tulla haastamaan ihan niinkun missä olosuhteessa melkein tahansa, ainakin siinä alussa. Ja niitä pelejä tuli, mutta siinä vaiheessa, kun mä aloitin sen sarjan, niin mulla oli 100 tilaa. Ja nykyään, jos siellä lähtisi, niin se olisi ihan kontrolloimatonta. Ja sit siinä on vielä se, kun on se moraali. On se moraali siitä, että jos yhtä vastaan ottaa sen matsin niillä lähtökohtaisilla säännöillä, että kaikki sais vaan tulla sen ottaa sen matsin, niin se johtaisi siihen, että se tilanne olisi epäreilu sitten niitä kohtaa, jotka ei saa pelaa sitä haastetta. Joten haasteiden suhteen on siis näin ollen omasta mielestäni hyvä pitää 0-toleranssi. Mut kyllä mä jotain on keksinyt. Info lähiaikoina. Asia sisältää kuitenkin aika lailla semmosia pakollisia rajoituksia, minkä puolesta niin mä pystyn tekemään sen sarjan ilman oman tunnon tuskin. Mitä uutta haluaisit NHL-17, jos saisit päättää? No kun musta on kyse. Kyllä te arvaatte jo. Lisää statseja. Tai no ei. Tai no joo. Siis no eka juttu on se, että Hutis näkyisi yksityiskohtaisesti statsit kaikille eri korteille. Siitä olette varmaan samaa mieltä mun kanssa. Jos mä saisin päättää, niin se olisi se yksi juttu. Tietysti muitakin tulee mieleen, mutta se olisi se ensisijainen. Mikä on mielestäsi paras versio NHL-pelisarjasta? Tää on sinänsä vaikea kysymys, koska jos kuitenkin katsotaan NHL-16, niin on se silleen peliteknisesti näyttää ainakin hienoimmalta. Ja on se silleen sinänsä olevina on myöskin se paras. Mutta kun kyse on siitä, että missä mulla on henkilökohtaisesti ollut kaikista kivointa itsessään pelata sitä peliä. Niin kyllä täytyy sanoa, että se on se NHL-09, mistä mä oon aikaisemmin tämän videon kohdalla sanonut, että se oli se eka NR, mitä tuli tahkottua, ja sitä tuli tahkottua paljon. Sitten jos kilpailullisella näkökannalla otetaan ennemmin NHL-14, koska siinä oli se putti, missä mä olin 7. leaderboardeilla, ja sitten kattelee silleen, että no olihan se tuli pelattua aika hyvin ja näin ole, mutta ei se ollut niin kivaa kuin NHL-09. Ja kun mä aloitin näiden NHL:n pelaamisen paljon myöhemmin, niin mä en ollut saanut kokea semmoista samanlaista huumaa, mitä useimmat puhuisit NHL-06 esimerkiksi. Mä oon sitä jälkikäteen saanut huomattua niiden ilmaleivien huikeuden. Ja sitten NHL-osion viimeinen kysymys. Oletko ajatellut mennä EA:lle töihin, tai olisiko kiinnostusta? No ehdottomasti on ajatellut. Mietin, että miten sinne oikein pääsis. Ja kyllä kiinnostusta on. Ja nämä surullisen kuuluisat, no ei nyt niin kauhean kuuluisia ole, mutta Krisu ja Henri jutut EA Suomelta, niin ne on vähän semmosia, että en mä nyt kuitenkaan sinne olisi menossa suoraan. Eikä sinne olisi kiinnostusta mennä. Ja eikä mulla silleen sinällänsä olisi niinku kauheasti annettavaa itse sen gameplayn suhteen, koska siitä mä nyt en oo läheskään niin hyvä asiantuntija kuin sitten taas statseissa. Mutta kun se kyse on nyt siinä, että kun ollaan siellä Vancouverissa ja mä kuitenkin luotan niihin pelitestaajiin siellä. Mutta kun mä katselen esimerkiksi SM Liiga-pelaajien statseja, niin kaikki kunnioitus kuitenkin niille, jotka niitä tekee, eli Pentti Lindgrenille ja Pepe Jürgensille. Mutta kun se Shane Malone periaate mennä tekee sen statsit, niin se on ihan eri periaate. Ja siksi ne näyttää niin heikolta suhteessa siihen, mitä Malone tekee, koska ne ei ole tehty sen pelin antamien rajoitusten mukaan, vaan siitä, että miten niistä on vaan itse tuntunut, mitä ne numerot vois olla niille pelaajille. Tää on yksi semmonen juttu, minkä mä pystyisin muuttaa täysin todella helposti. Enkä mä tarkoita vaan Suomen liigaa, vaan kaikkia muitakin liigoja. Eli on kiinnostusta, mutta ei se välttämättä vaadi sitä, että pitäis mennä sinne Vancouveriin. Mut mikä todennäköisyys todella tälle on? Prosenteissa siinä 0 ja 1 välissä. Sitten ollaan ihan loppusuoralla. Mulla on tämmönen pikkuinen kevennysosio siellä. Otetaan sitä hänen vähän pyyntimiesjuttuja. Mielipide Labamato Ykösestä. Ja tähän kysymykseen tuli Valsu ystävällisesti vastaamaan minun puolestani. Kuka on hauskin pyyntimiehistä? Voi kun te ootte kaikki silleen omalla tavallanne erittäin hauskin.
hauskoja. Omalla erityisellä tavalla. Joten en mä nyt ala tekemään tähän mitään julmaa jakoa. Mitä numerot 7-1 tuovat sinulle mieleen? Leijan, joka on lennellyt jo hyvin pitkään. Ja sit Valsu iskee. MP-juntit. Äijä. Kuka on pahin vastustaja, ketä vastaan oot pelannut, kenet tiedät? No mun täytyy sanoa, että kaikista niistä ihmisistä, jotka mä nyt sitten oikeesti tiedän muualla kuin NRin parissa, niin jotka siis kuitenkin on pelannut NRin ja pelannut niitä vastaan, niin ei ne kyllä kauhean häppöisiä ole ollut valitettavasti. Täällä päin taso ei ole kovinkaan kunnolla. NHL 13 tuli vastaan semmonen kuin Dream Mickey. Mä hävisin sille versuksessa 8-1, mut siis mitä tahansa online-matsia vertaa mistä tahansa ajassa, niin kyllä se oli, se tuntui tosi kovalta. Ei nyt ala suhteuttaa mitään sen hetken osaamista tai mitään tämmöistä, se on ihan sivuseikka. Milloin Toronto vie seuraavan kerran Stanley Cupin? Kyllä nyt pitää olla realisti, että mä en voi olla yhtään varma, että Toronto voisi jotenkin olla semmonen kunnon Stanley Cup-mestariehdokas. Oikeastaan missään vaiheessa seuraavien vuosien aikana. 10 vuoden päästä niillä pitäisi olla siihen siis saumat ainakin. Siis jos ne ei ole semmonen niinku ainakin vakio playoff-joukkue 10 vuoden päästä, niin siellä tehdään yhä asioita pahasti pieleen. Nelonen ei ole kyllä kysymys, mutta ois pitänyt kiittää noita muitakin kauniista sanoista, mitä niissä oli aina noissa tän videon varrella näkyvillä. Silarit vai luomut? Oman tietämuksen mukaan silareista on sen verran vähemmän kokemusta suhteessa luomuihin, että sanotaan luomut. Nää on näitä kysymyksiä. Eikä niitä paljon enää edes oo tässä. Joten sitten viimeinen kysymysosio, missä mä vähän päätän näyttää. Tässä on oikeastaan vaan 2 diaa. Ensimmäinen. Kykenisitkö, oletko suunnitellut tehdä videoita muulla kielellä kuin suomi? En, koska yhä suomalaisia NR-videoiden tekijöitä on niin vähän suhteessa ulkomaalaisiin. Mä en ala lähteä englanniksi tekemään videoita missään vaiheessa, vaikka siihen kyllä pystyisi. No ei se mikään ihme on nykypäivänä, mutta joka tapauksessa niin siis sitä varmaan pitää vaalia sitä kieltä, millä pystyy täällä puhumaan. Nimittäin niitä, jotka enkuks vetää pohjoisamerikkalaisia, niin niitä on aikas paljon. Joten en tuu vaihtaa kieltä, paitsi seuraavien hetkien ajaksi. Eli todellakin semmonen tyyppi kuin Jack Hall pisti kasan kysymyksiä. Paljon oli yhteensä yli 30 reilusti. Mä ovelasti tiivistin sen yhteensä 18 kysymykseen. Tähän kommentin loppuun oli laitettu, että voit vastaa myös suomeksi, mutta miksi hukata tämmöinen tilaisuus? Ja numerot menee, miten ne menee tuossa kommentissakin. What is your eye color? It's not totally blue, but it's definitely closer to blue than green. Are you a good, bad person? Tähän väliin täytyy sanoa, että useat näistä kysymyksistä oli vähän semmosia, että näihin on vähän vaikea vastata silleen täsmällisesti, että nää on silleen vähän niin kuin yleismaallisesti kattavia, että niin kuin esimerkiksi tää, että oletko huono vai hyvä ihminen ja mistä pidät, mistä et. Et siksi tuli aika monta karsittua. But of course I'm a good person. Does anyone hate you? Like really hating someone, that's one powerful emotion right there. And that's why I think that nobody of my viewers really hates me. Are you a backstabber? Absolutely not. Are you trustworthy? Well, this really depends, but if someone told me that you must not tell this to anyone, then I won't. The line isn't that clear, but I can honestly say that I'm trusted. Some may ask, by how many million? Do you break promises, even stupid ones? Let's put it this way. Very, very few times I've broken a promise that was made to someone else. And at times, those few times that I did it, well, things associated with those promises turn out to the better. But some promises I break all the time. And those are the promises that I made for myself. It really doesn't bother me that much. What do you do for a living? Nothing. Study. Who do you hate? Well, the setting of this question is pretty much the opposite of 8th question. And the explanation is pretty much the same. Hate is a really powerful emotion, and that's why I really don't feel that I hate anyone. Who do you like? I like nice people. Do you have some mistakes? Of course. All of us have some. Do you regret what you did in the past? There are no events of my past that I would just think occasionally and be like, oh, that was so stupid, why did I do that? No, if some memory came to my mind that, oh, that was just stupid, why would I do that? Well, I think it about 5 minutes and then let it go. And then the same event, just that little tiny event, it comes up in my mind again like 5 years later. And then let it go again. So that's how it goes for me. And they are not bad memories. When you think about it, it's really not regretting something. It's just like things popping out of your mind. There are a lot of good things also. Favorite type of music? Well, what would you expect? NHL soundtracks, of course. I'll never fall.
Nah, I was just kidding. Not entirely though, but I really just wanted to do that. Actually, I like all kinds of music. Well, maybe except Norwegian black metal and bagpipes. Favorite instrument? Well, I got this over here. If there was music in school and you get to pick the instrument you're playing with, I always got the guitar. I even got this very old guitar over here that has 3 strings. Favorite movies? My favorite movie series of all time is Star Wars. Raise your hand or tell me in the comments section if you have freaking tapes on the original trilogy. Problem is, how do you watch these things today? Favorite actresses? To name just one. Yet again, you wouldn't get the full picture out of that. I really thought this question through, and I was thinking and thinking through the ages, and I've got 4 names from the 20th century and 6 from the 21st. Audrey Hepburn from the 50s. Also Grace Kelly from the 50s. Julie Andrews, early 60s. And Meg Ryan from the 80s. From the 2000s, Natalie Portman, Scarlett Johansson, Emma Stone, Rachel McAdams, Olivia Wilde, for the looks, not the acting skills. And for the last name, I'm not really sure that I can say that she's one of my favorite actresses, just based on one movie that I've seen. But I'm doing it anyways. Daisy Ridley. I bet you're surprised that there's 2 girls from Star Wars. Well, that's how it goes. Favorite presenter? Well, in hockey, this means a broadcaster, right? In Finland, we have this guy called Ante Romertaranta. And he was simply the best, like he was. Not anymore, but like from 1994 to 2011, like the time he worked on Yleisradio. Nowadays, he's becoming a bit old, so I'm not blaming him. But still a favorite broadcaster of all time. And then the last question. Any pets? If so, what are their names? Oh. Eli päätetään siihen. Eli mitkä on niitten 2 kissan nimet, jotka mä sanoin, että täällä pyörii tässä talossa? Miska ja Ellivera. Ja siinä se kaikki kysymykset on nyt käyty läpi. Ja mä tein sen. Tän kameran työt on nyt tehty. Ja mä siirryn kuvamateriaalin tonne. Ja teille hyvät katsojat, jotka legitisti pääsitte näin pitkälle, niin ei voi muuta sanoa kuin hattuun nostaa. Mut kaiken kaikkiaan niin tässä oli nää giveaway-pelaajat. Ja sen arvonnan mä suoritin jo valmiiksi, katsokaas. No, ajan puutteellista syistä. Mut mä arvoin 4 nimeä. Ja mä nyt näytän sen pätkän teille, missä mä arvoin nää 4 kommenttia siitä alkuperäisestä videosta. Elikkä siitä infovideosta sen Q&A suhteen ja näin ollen, niin mä pistin sen tonne YouTube random comment pikkeriin, painoin 4 kertaa sitä. Ja kun mähän en tiedä yhtään, että ketkä kaikki on sitten lopulta sen PS4-sensa kanssa siellä ja NR16 kanssa linjoilla, sitten todellisuudesta, niin mä painoin 4 kertaa tosta noin, ja noista 4 äijästä sitten 2 ensimmäistä saavat tulla kommentoimaan tänne, että ovat voittaneet sitten rinteen tai raskin. Ja tää nyt on raakaa, mutta mä nyt halusin varmistaa sen, että mun ei tarvi arpoa uudestaan näitä. Mä uskon, että teidän loppujen lopuksi on aika helppo ymmärtää, mä näen mun tarkoitusperät tän asian suhteen, että eipähän jää sitten kaivelemaan, vaan pidetään tästä näitten 4 äijän kanssa sitten nopeuskisa. Tiedätte, että ketkä laittoi sitten omat kommenttinsa ja näin ole, että voisitte tulla lunastaa ne 2 nopeinta sitten tästä jommankumman näistä. Itse asiassa, kun tässä on tää pieni hintaro näitten kanssa, niin se joka ekaksi tulee ja huutelee näistä 4, niin saa rinteen, joka toisena niin saa raskin. Nää oli siis siitä Suomi-joukkue teambuildista ja nää oli ne kalliit pelaajat, niin miksi myydä näitä ihan vaan rahoiksi, kun mä voin antaa nää sitten pois. Joten semmonen oli se matka näin kokonaisuudessaan. Ja nyt ytimekkäästi tästä lopetan, koska alkaa olemaan vähän kiireen näin ollen, niin mikäs tässä nyt enempää tätä on pidentämään. Se siitä, ja tulkaa hakemaan näistä voittajista sitten 2 nopeinta. Nää pelaajat pois ja sitten jakelen ne sitten PSN-viestien kautta. Ja mä todellakin varmistan, että ne kommentoijat on sitten niitä, joilla on se alkuperäinen tili sitten käytössään. Että huijaukset eivät kyllä tule onnistumaan tässä tilanteessa. Mutta se siitä. Tää oli nauhoitettu aika paljon jälkikäteen siitä alkuperäisestä. Niin ehkä sekin vähän tässä rajoittaa tämän videon lopettamista tämmöseen.